Joo. Nyt aloitellaan ja meillä on teema terveys ja hyvinvointi ja mä valitsin teille nyt tänään tutkimukset ja katsotaan kuinka paljon me ehditään tässä tehdä, mutta tehdään nyt, tässä on kaksi tällaista lämmittelysivua meille ensin. Nämä on joko kysymyksiä tai sitten vain sanoja tai lauseita, niin tehdään tämä sillä tavalla, että nyt teitä on tässä 50 teitä on mun lisäksi. Joo, 5 henkilöä täällä, niin tehkää toisillenne kysymyksiä. Valitse joku sana täältä ja tee kysymys kaverille. Ihan vapaasti voit valita sanan, mutta jos näet tuolta participants-listasta, että ketä täällä on, niin valitse sieltä yksi nimi, kenelle se sun kysymys menee. Ja mä voin aloittaa, mä kysyn Diimalta. Diima, oletko sä ollut tänään syömättä ja juomatta yli 10 tuntia? Voisitko sanoa vielä kerran? Anteeksi. Joo, oletko ollut tänään syömättä ja juomatta yli 10 tuntia? Yli 10 tuntia minä luulen, että ei, koska tavallisesti se on 5 tuntia syömättä välinen. Joo. Jos minä ymmärsin oikein. Mä luulen, että sä ymmärsit ihan oikein, koska tää on sellainen, että jos sä menet laboratoriotutkimuksiin, niin joskus laboratoriohoitaja kysyy sinulta, että oletko sä ollut syömättä tai oho, tuonne pitää laittaa vielä juomatta. Joo, ja minä yritän ei syö yli noin 12 tuntia, kun minä esimerkiksi minä menin nukkumaan noin 10:00, joo. Ja minä syöin viimeistään 7:00. Minä yritän syö aamupalaa Joo, 7 jälkeen. 7 jälkeen, joo. Joo, niin että siinä jää 12 tuntia, et syö. Joo. Joo, se on sellainen, onko se nimeltään pätkäpaasto? Oletko kuullut sanan pätkäpaasto? Ei ollut. Joo, mutta toi mitä sä teet, niin sä voit sanoa, että mä teen pätkäpaastoa. Eli se on sellainen, että sä paastoat 12 tuntia, et syö, olet syömättä 12 tuntia, ja sitten se, onko se 8 tunnin aikana, sit sä syöt. Tai sen, niin. Joo. Pätkäpaasto on sit sellainen. Joo, kyllä. Se on aika hyvä idea, jos haluaa hallita painoa. Eli monet harrastaa juuri tätä pätkäpaastoa, että haluaa, että ei tule lisää kilogrammoja paljon. Onko se tämä idea joo. Vai joo? Totta kai. Joo, kyllä. Hyvä. Joo, hyvä. Syömättä ja juomatta. Diima, valitse keneltä sä kysyt ja tee
kysymys. Voit kysyä valmiin kysymyksen tai tehdä oman, mutta käytä näitä sanoja tai yhtä sanaa täältä. No, miksi sinä pelkäät pistämistä? Niin, esimerkiksi voisi kysyä. Joo. Koska ei tarvitse kysyä tuota ihan samaa, mutta Joo. tavallaan, että jos kysyttäisiin, että miksi sinä et syö yli 10 tuntia, niin vastaus olisi, koska mä menen verikokeeseen. Ei. Mutta Mikä, onko sinulla Kela-kortti? Tima, näin sanon. Tai voi kysyä vaikka, onko sinulla Kela-kortti, eikö niin voisi kysyä? Voisi kysyä, joo. Joo. Voi kysyä, joo. Tai vaikka pelkäätkö neulaa? Joo. Odotatko laboratoriotuloksia tai jotakin? Olitko sinä, koska sinä otti verikoe? Koki, onko joo. Verikoki, koska sinä olit otanut verikoita vai otanut verikokea? Mä ottanut verikokeet viime viikolla. Mä kävin sairaalassa viime tiistaina, koska minulla oli leikkausessa viime viikolla, koska laparoskopik leikkaus. Mun saapirakoni on poistettu. Ahaa, joo, oh, eli sulla on operaatio. Joo, joo. Lääkäri neuvoi tehdä altraani ja verenkokeita. Minä tein verenkokeita verin what is the sugar level verin sokeritaso. Sugar. So, joo. Verin sokeritaso ja verin paine. Joo. Joo. Sitten altraani, rondegen. Mikähän se on? Rondegen on X-ray. Aa, ne on noita röntgenkuvat, joo. Röntgenkuvat, joo. Joo. Okei, okay, X-ray. Joo, joo, okei. Okay. Joo. No niin, hyvä. Joo, ja Remia, tähän kysymykseen, mitä Tao kysyi ensin, niin tähän on helppo vastaus, joo tai ei. Eli jos lääkäri laittaa neulan sinulle, niin pelkäätkö sitä? Tai hoitaja, niin sä taidat olla itse hoitaja, niin mä luulen, että sä et pelkää ehkä pistämistä. Aha. Kun sain hoitaja what inject me what mikä sanot injection pistää kun hoitaja pistää minua, pelkäätkö vai et? Pelkää. Ei. En pelkää. En pelkää minua. Joo, kun joo. Hoitaja pistää minua. Eli tämä oli se kysymys. Ja, joo, joo, okei, hyvä. No Remia, kysy Saimalta kysymys. Lääkärin suittai kai. Lääkärin soittaa aika. Joo. Miten saa menin lääkäri viimeksi?
miten sä menit lääkäriin viimeksi? Tai voisi ehkä vähän muuttaa, että miten sä sait lääkärin ajan, niin sitten jos sä haluat tuosta lääkärin soittoaika. Joo. Saatko idean, Saima, mitä Remia kysyy? Mä vaihdan vähän. Miten sä sait lääkärin ajan viimeksi? Viimeksi. Miten se... Miten sä sait ajan lääkäriin viimeksi? Kun sä menit lääkäriin, niin katsoitko internetistä vai soititko sä? Esimerkiksi mä soitan Leivolalle. Sitten, Neuvola. Joo, Neuvolalle. Sitten hän varattu aika minulle. Hän sanoi, mitä aika sinulle sopii. Sitten mä sanoin, minun mikä jakso kuin sitten mä sanon esimerkiksi seuraava maanantai kello 9 tai 8 sopi. Joo. Kyllä. Eli sä kerrot, mikä aika sulle sopii. Joo. Saitko, Saima, idean? Voitko tehdä vielä Shredvisille yhden kysymyksen tältä? Tosi helppo. Onko sinulla kelakotti? No, minulla ei ole kelakotti nyt. Joo, se oli hyvä kysymys. Minä asun Intiassa. Ei ole vielä, jos myöhemmin muutat Suomeen, niin sitten ehkä, mutta ei ole kelakorttia vielä. Kyllä, ei ole. Joo. Haluatko Shredvis kysyä vielä keneltä? Taolta ei ole kukaan kysynyt, niin kysy sä Taolta, taikka oli puoli kysymystä. Miljoon tulokset tulivat. Milloin tulokset tulivat? Tai mitä hän kysyi? Joo. Milloin tulokset tulivat? Oh. Minkälainen tulu? Minkälaiset tulokset? Haluatko tarkentaa, että minkälaiset tulokset? Onko ne verikoe vai röntgen vai... Ehkä tuli huomenna, en tiedä, koska minä en vielä saanut mitään tietoa. Joo. Ehkä. Tavallisesti ainakin mä itse kysyn, jos mä käyn laboratoriossa, niin mä kysyn, että milloin ne tulee ja mihin ne tulee Suomessa tulokset normaalisti? Tuleeko ne? Joo, se vähän riippuu, mutta... No viikon tästä yleensä. Vähän riippuu, mikä se on, mutta mä mietin, että tuliks ne tuonne kantaan. Ne tuli varmaan tuonne työterveys, mulla on Mehiläisen applikaatio, niin ne tuli varmaan sinne. Tulokset tuli seuraavana päivänä. Joo, okei. Okay. No, tää oli vähän, ehkä ei ollut niin hyvä tehtävä, mutta saitteko idean? Tässä tarkoitus oli taas lämmitellä. Onko teillä lämmin? Tai haluatko kysyä jotakin näistä sanoista? Onko tässä joku sana, jota et tunne? Nämä on kaikki sellaisia, jotka liittyy ehkä laboratoriotutkimuksiin tai johonkin
Ja tässä on sellaisia repliikkejä, että mitä esimerkiksi jos hoitaja kysyy, että oletko sä ollut syömättä ja juomatta, niin tuossa on vastaus siihen. Tai otitko sä lääkkeen aamulla? Ja sitten hoitaja voi sanoa, no nyt vähän pistää. Nyt voi olla, että vähän tuntuu kipua siellä. Nyt mä puhdistan, desinfioin tämän. Ja nämä on sellaisia fraaseja. Paina tuosta pari minuuttia. Tai pidä kättä vähän koukussa jonkun aikaa. Milloin tulokset tulevat, niin kaikki sellaisia fraaseja. Mutta mennäänpä tästä heti. Ei oteta dialogia, vaan mennään tänne tilanteisiin. Nyt tässä on laboratorio ja sitten on röntgen, sitten on hammaslääkäri ja sitten on vielä lapsen asioita. On raskaana tai sitten pieni vauva tai on vauvauutisia. Pieniä situaatioita, pieniä tilanteita. Ja voit valita kategoria laboratorio, röntgen, hammaslääkäri tai sitten tämä vauvauutiset. Voit valita mistä vaan sinulle tilanteen. Aloitatko Dima? Voit ottaa esimerkiksi tuosta laboratoriokategoriasta, niin mikä olisi sulle sopiva tilanne? Ja saa kysyä. Tuossa on nyt just toi syömättä ja juomatta myös. Minun täytyy kysyä. Ei. Nyt valitse yksi situaatio ja sitten saat puhua 30 sekuntia. Eli mikä? Joo, kyllä. Joo. Ensimmäinen esimerkiksi. Joo, okei. Ja pelkäät pistämistä, eli nyt reagoit tähän tilanteeseen. Mä olen sairaanhoitaja ja mä aion nyt ottaa sinulta verikokeen. Mitä sä sanot, koska sä pelkäät pistämistä? Joo, mä pelkään pistämistä vähän ja mä toivon, että se ei kestä pitkään, koska minulla on paha tunne. Joo. Haluatko lisätä vielä? Toi riittää kyllä, mutta jos haluat lisätä, niin voit. En tiedä, se on kaikki. Joo, mä laitan vähän isommaksi sen. Näkyisikö se nyt? Joo. Mulla on paha tunne tai mulla on olo. Mä toivon, että se ei kestä pitkään. Mä toivon, että sä pistät nopeasti. Hyvä. Okei. No sitten, Tao, haluatko laboratorioryhmästä tilanteen? Joo, haluaisin teko hampaat. Oh my god. Aha, okei, okay, joo, täällä. Haluaisin teko hampaat, okei. Okay. Joo, no niin, mitä sä sanot? Mä olen joo. Hoitaja. Moi, mulla täällä kaksi hampaat on otettu pois. Ja yksi ei haita, mutta toinen se haitaa, koska se paikka näytä niin tyhjätä. Kun minä avaan suuni, se vähän pelottaa. Haluaisin teko hampaat. Okei. Okay. Se on mahdollista. Pelottaa. Mä haluaisin
Tai se voi olla, että sä et tarvitse kaikkia. Ehkä sä tarvitset vain yhden siihen implantin. Joo, eikä implantia. Joo. Tekohampaat. Mä haluaisin tekohampaan siihen tyhjään paikkaan. Aukkoon. Joo. Joo, hampaat on yllättävän tärkeä asia, että se on ihan kiva, että ne ovat. Joo, kaksi hammasta otettu pois ja toinen niistä ei häiritse, mutta toisen paikka näyttää tosi tyhjältä. Ja siksi mä haluaisin tekohampaan tai sitten mä laitan tähän sen implantin siihen tyhjään aukkoon. Okei, hyvä. No, sitten on varmaan Remian vuoro. Löysitkö sä täältä sulle sopivan? Mulle sopii hammaslääkäri, niin tarkoitus 4. Okei. Haluaisin. Joo. Joo. Sä olet hammaslääkärissä ja hammaslääkäri, sä pyydät hammaslääkäriltä jotakin. Mä olen nyt hammaslääkäri, mitä puhut? Anteeksi, mulla on hampaat kipiä. Minä luulen, että mun yksi hampaat on huono. Mä luulen, että se tarvitsee rontgen tutkimissa. Voitko tehdä rontgen kuvat mun hampaistani. Ja minä ajattelen, että se oli poistettu. Se oli poistettu tai että se täytyy poistaa. It should take remove. Away your. Joo, se täytyy poistaa. Poistaa. Joo. Mä ajattelen, että se täytyy ehkä poistaa. Vaihdan vielä tuohon. Joo, yksi hammas on huono tai huonossa kunnossa. Se täytyy kuvata röntgenissä. Voitko tehdä tai voitko, tuossa tavallisesti käytetään myös sellaista sanaa kuin voitko ottaa röntgenkuvat mun hampaastani. Joo, mä ajattelen, että se ehkä täytyy poistaa. No niin, okei. Okay. Joo. No sitten meillä onkin Tao siellä se seuraava, taikka itse asiassa Diman vuoro varmaan, koska nyt onkohan internet hidas sieltä. Saima putosi ja varmaan Sredris putosi myös tuolta. Niin haluatko ottaa Dima toisen tilanteen? Joo, mä oon. Toinen. Joo. Minä menen laboratorioon, mutta unohdin olla syömättä ja juomatta. No niin, joo. Hyvä. Mitä sanot? Hei, minä tulin tehdä veren koe tänään, mutta minä pelkään, että minä olen unohtanut olla syömättä ja juomatta yli 8 tuntia. Ja mä en ole varma, että tulos on hyvä tässä tilanteessa. Hyvä tässä. Joo, kyllä, hyvä. Eli mä vähän
katon, että kirjoitinko mä oikein. Eli mä tulin tänään tekemään verikokeen, mutta pelkään, että unohdin olla syömättä ja juomatta yli 8 tuntia. Ja en ole varma, onko tulos hyvä tässä tilanteessa. Joo, se on hyvä. Kiitos. Joo. Nyt mä oon ihan sekaisin, kenen vuoro, kun tästä putosi porukkaa pois. Tämä on varmaan sitten seuraavaksi. Joo, olen unohtanut. Joo, minä soitan hammaslääkärille ja sanoisin, että olen unohtanut viime kertaa käydä hammaslääkärissä. Ja voisiko minä varata uudestaan tarkistusaika? Voisinko mä varata uuden tarkistusajan? Ajaa. Joo, ja toi vielä pois. Joo, okei. Eli sulla oli aika, mutta sä unohdit. Kyllä. Joo. Ja minä saan lasku kuitenkin siitä Joo. Unohtumasta, ei unohtusta hammaslääkärikäynnistä. Joo. Unohtuneesta. Unohtuneesta, yes. Joo. Hammaslääkärikäynnistä, joo. Joo, joo, niin siitä tulee lasku, jos et mene valitettavasti. Ja joudut maksaa vielä sitten uudestaan. Joo, okei, hyvä, kiitos. No sitten vielä Remialle tulee toinen, niin mennään sen jälkeen eteenpäin. Mä valitsen raskana kysymys kaksi. Joo, joo. Joo, okay. Ensimmäinen paljon onnia sinulle vauvan. Jos vauvan tulee viudosta, joo. Joo. Viudosta. Joo. Sinun tottu careful. Sinun tottu varovan. Aina activities. Joo, aina kaikissa aktiviteeteissa voi sanoa. Aktiviteetissa sinne tottu sio paljon terveys ruoka ja sio paljon vettä ja jos menen lääkärille ja ottaa lääkkeitä, ensimmäiseksi vitamiin lääkkeitä ja sinun tottu ottaa paljon levata. Levätä joo. paljon tai ehkä enemmän kuin tavallisesti. Joo. Yeah. Joo. Mitä Dima ja Tao, mä ajattelen, että vitamiinit, niin ajatteletteko te, että vitamiinit on lääkkeitä vai onko ne niin kuin sellaisia lisäravinteita ehkä? Ajatteletteko te, että vitamiinit on lääkkeitä? Minusta vitamiini on lisäravinto. Minusta se on. Joo, joo. Mä kanssa jäin miettimään, kun mä mietin, että voiko mä kirjoittaa lääkkeitä, niin ehkä just
niin kuin vitamiinit voi olla vain vitamiineja, tai sitten sellainen sana kuin lisäravinto. Ne on niin kuin se ekstra ravinto. Mut joo, hyvä. Paljon onnea. Mä kirjoitin tänne Remia vauvan odotuksen johdosta, eli se on sulla on vauva vatsassa ja sä odotat vauvaa vauvan odotuksen johdosta. Se on vähän pitkä. Sun täytyy olla varovainen aina kaikissa aktiviteeteissa ja syödä paljon terveellistä ruokaa, juoda paljon vettä ja sitten ota vitamiineja ja täytyy levätä paljon ja mahdollisesti täytyy mennä myös lääkärille. Joo. Okei, hyvä. Mä siirrän meille seuraavan. Nyt meillä on sitten täällä vielä yhdet tehtävät ja taas niin kuin tavallisesti mulla on täällä mielipide ja kertominen. Ja nyt sä voit valita ihan kumman tahansa. Mä voin laittaa tämän tuohon chattiin, niin sä voit lukea. Sä voit lukea tuolta. Niin tässä voi olla pieni tarina, joku kertomus sun tutkimuksista Suomessa tai sun kotimaassa. Tai sun kokemus hammaslääkäristä, kokemus lääkäristä, jos sulla on tietoa, millaisia neuvolat ovat Suomessa. Remialle tiedoksi, että nämä on sellaisia niin kuin vauvan sairaanhoitajia tai vauvan semmoisia paikkoja, jossa äidit saavat apua sairaanhoitajalta. Nämä on spesiaali äideille ja vauvoille, taikka siellä voi totta kai isät olla myöskin, mutta että se on siellä katsotaan, että vauva on kunnossa ja kasvaa hyvin ja myöskin tutkitaan äidin kuntoa, että miten äiti voi. Niin tuosta voi ehkä kertoa. Ja sitten täällä on mielipide on raskaus on millaista aikaa elämässä ja jos ei voi saada lapsia, onko se tabu asia. Sitten tuossa on kaunis hymy ja hampaat, mikä on hampaiden merkitys ihmiselle. Ja sitten verenluovutus, että sinä annat verta toisille ihmisille, jotka ovat ehkä kriisitilanteessa tai sairaita tai tarvitsevat verta, niin nyt näistä voit valita yhden ja voit kertoa tarinan tai mielipiteen noin 1-2 minuuttia. Ja jos Diima sulla on idea valmiina, niin sä voit aloittaa, mutta jos tarvitset vielä aikaa, niin ihan rauhassa voi ajatella. Minä voin yrittää. Joo, mistä sä? Minä valitsen 4 tässä listassa neuvolat Suomessa. Joo, se on hyvä aihe. Mielenkiintoista kuulla. Joo, ole hyvä. Mielestäni, että neuvolat Suomessa järjestää tosi hyvin. Esimerkiksi kun vauva on pieni, hänen täytyy mennä neuvolan vanhemmat kanssa. En ole varma. Vanhempien kanssa joka kuukautta. Ja lääkäri tai lääkäri voi tarkistaa
jos kaikki hyvin, se on tosi hyvä tapa, koska esimerkiksi kotimassa niin vähän erilainen, että vanhemmat voi tekevät päätöksen milloin mennä lääkärin, ja tässä tilanteessa something, en tiedä. Jotakin. Jotakin voi olla, jotakin tärkeää voi olla missin. Joo, puuttua. Puuttua. Joo. Ja paras puoli neuvolat Suomessa on, että kaikki on ilmaiseksi ja service. Joo, ilman palvelu. Palvelu on korkealla tasolla. Joo. Mä meinasin kirjoittaa tähän korkealaatuista. Sekin voi olla high quality, mutta korkealla tasolla sekin on ok. Joo. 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 Aika hyvä yritys. ei ollut mikään yritys, vaan tosi hyvä tarina. Mielestäni neuvolat Suomessa on järjestetty tosi hyvin, joo. Esimerkiksi vähän erilaisia palveluja tai erilainen systeemi vanhemmille. Ja se on täysin vanhempien vastuulla. Eli siinä ei kukaan kontrolloi sitä, että joku vanhempi ei ehkä huomaa jotakin. Joo. Joo. Jotakin tärkeää voi puuttua. Puuttua on hyvä sana, se on niin kuin laksa. Jotakin or missing. Puuttua. Hyvä, okei, joo, kiitos. Kiitos. Onko Tao seuraava vai Remia, kumpi? Joo, minä voin kertoa vitsi hymystä. Okei, mennäänpä Olenko tänne. Minä kertonut sinulle aikaisemmin jo? Oletko kertonut monta vitsiä, mutta en ole varma, onko juuri tätä. Katsotaan. Joo. Monta vuotta sitten kiinalainen kaverini sanoi, että minä näytän surulliselta. Hän opetti minut taas hymyilemään siten, että puikoa pitettiin hampaiden välissä puoli tuntia joka päivä. Hampaiden välissä joka päivä puoli tuntia. Puoli tuntia joka päivä. Kerran harjoiteltuani tätä, menee pusipysäkille, hymyillen kaikille ja näin, miten perusilmiöt muuttuivat ja kaikki hymyilevät minulle. Jotkut yrittivät pitetellään nauroa. Joo. Sitten tajusin, että puiko olisi pitänyt jättää kotiin. Joo, puiko Tämä olisi. Vitsi. Joo, kyllä. Puikko olisi pitänyt jättää kotiin. Suomessa tekohymy on persistä, mutta
kiinalaisille se on tapa olla kohtelias. Mutta kiinalaisille se on tapa olla kohtelias. Kyllä, joo. Mä olen kuullut tämän aikaisemmin, mutta en muistanut yksityiskohtia. Oliko se, jatkuuko vielä? No loppu. Loppu, joo. Kyllä, joo. Kyllä. Pidin puikkaa. Hei, Dima ja Remia, ymmärsittekö vitsin, mitä Tao kertoi? Haluatteko kysyä siitä jotakin? Maija ei en murtanut kokea, mutta something. Joo, ei kaikkea. Joo. Yeah. Mikä on puikko? Mikä on puikko? Syöttekö Dima ja Remia, syöttekö kiinalaista ruokaa joskus? Joo, mä pidän kiinalaista ruokaa. Joo, Intiassa on paljon Kiinan ravintola. Joo. Joo. Mä luulen, että sä tiedät sitten, mikä on puikko. Se instrumentti, Joo. millä sä syöt. Oh, joo. Joo. Ja miten Tao pitää sitten puikkoa? Hän opetteli, ystävä opetti hymyilemään. Joo. Silloin Tao treenasi joka päivä ja sitten hän meni bussipysäkille ja hän huomasi, että kaikki. Joo. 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 Perusilmeet muuttuivat ja kaikki hymyilivät minulle. Ja toi on hyvä, toi ei näy nyt tuossa ton naisen takana, kun se nainen on raskana tuolla, mutta pidätellä naurua. Mitä se tarkoittaa? Haluta nauraa, mutta kuitenkin ei uskaa. Joo, eli he. Näin ovat siellä, että haluavat nauraa, mutta eivät naura. Joo. Ja puikko olisi pitänyt jättää kotiin. Musta tuntuu, että sä olet Tao kertonut tämän vitsin, mutta sä et kertonut sitä ihan näin samalla tavalla. Joo, okei. Okay. Oli ehkä variaatio. Oh, okei. Okay. Joo. Ja onko tässä perää? Onko tässä tällainen kulttuurinen tausta? Tämä on tosi tapahtuma. Niin, okei. Okay. Kerro sama vitsi hänen pojan juhlissa. Minä sanoin, kato äiti, opetti minut nauran hymyilemään. Tämä on tosi tapahtuma. Joo. Mutta minä en tietysti tätä pussijutu, se on se keksitty. Joo. Mutta se oikeasti. Joo, mutta se miten niin kun hän opetti sinua hymyilemään. Joo. Joo. Okei, okay, hyvä. Kiitos. Kiitos Tao siitä vielä. No sit on vielä Remialle mielipide tai tarina. Mä valitsen kokemukseni kotimaassa ja Suomessa ja tutkimuksissa. Joo. Mä yritän, mulla ei ole kokemukseni Suomessa ja mä en tiedä, Lisa. Tietääkseni Suomi on tunnettu hyvin terveyden huoltojärjestelmä. Mutta mulla ei ole kokemukseni Suomessa. Sitten minä tehdään Intian terveys ja tutkimuksessa.
Indian wouldn't hold I hold to areas till my own time Shiva same pian tarpeksi lakerin hoita hoitoya ya tarpeksi tukki muksesia pian indilainen indilaiset sairaan hoitajat ovat hyvin omistautuneita. Erittäin tutkimuksia ovat rontagen ja magneettikuvassa ovat tosi helppo Indiassa. Ihmiset ihmiset saada nämä nämä palvelut tosi pian Joo. Joo, kyllä. Ja hyvä. Ja ei todella, ei, jos ei ole kokemusta, niin ei tarvitse kertoa Suomen järjestelmästä. Se on, mutta se on kiinnostavaa tietää, mitä sä olet kuullut, että se on, Suomi on tunnettu hyvästä terveydenhuoltojärjestelmästä, mutta tämä, mitä sä sanot, että ihmiset saavat Intiassa palveluita tosi nopeasti, niin voin sanoa, että Suomessa se on huonompi. Eli hitaammin saa palveluita. Tällä hetkellä meillä on niin kriittinen tilanne hoitajissa ja lääkäreissä, että ihmiset joutuvat odottamaan palveluita aika kauan. Joo. Ja se on hieno kuulla, että Intian terveydenhuoltojärjestelmä on erittäin hyvä. Ja toi on hyvä sana myös, toi omistautunut, omistautunut. Eli suomeksi voisi sanoa, mun äiti on myös sairaanhoitaja ja tota, hän rakasti hänen työtä tosi paljon, niin hän aina sanoi, että se on hänen kutsumustyö. Mikä on kutsumustyö? Tietääks? On call duty. On call. Se voi olla, voi olla. Onko se sellainen, että this work invites you and you really love it? Oh. Joo, joo, sit se on se. Joo, kutsumusta. Oh. Joo. Eli se on, se on sellainen, mikä tavallaan valitsee sinut se työ. Joo. Hyvä. Tuleeko jotakin ajatuksia tai kysymyksiä vielä? Toivon teille oikein mukavaa iltaa ja kauniita unia sitten. Kiitos. Kiitos. Samoin. Kiitos. Joo, kiitos hyvää paljon yötä. Teille ja hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua. Hei hei. Nähdään. Nähdään. Moi moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.